Oota, sun ei tarvi jahdata mua enää. Voit syödä mitä vaan täältä. Just. On vaan liikaa energiaa. Varmaan just vegeruuan takia. No kokeile hölkätä. Auttaisko se? Mauri, tomaatit on herra Vänskän. Me jaetaan puutarha. Kato. Oikeesti, jos mä en vahtis... Petteri, arvasin. Ei. Jätä ne tomaatit rauhaan. Kaikki muu on teille. Kaikki vaan pitää mua kelminä. Ehkä mun pitäisi olla yksin. Oikeesti. Tänä pääsiäisenä. Oot sä Petteri Kaniini? Joo. Olin sun isän kaveri. Ai olit? Ota safkaa. Petteri, mitä tapahtuu? Tapasin Fajan kaverin ja se hyväksyi mut ihan tällaisena. Tää on niinku Vänskän puutarha kaupungissa. Luomutori kuulostaa hämärältä. En mä vaarantais teitä. Mä lupaan. No en voi luvata, mut me ryöstetään se. Ootteks messissä? Noniin. Menoks. Ei! Mun perhe on pulassa. Ja mä pelastan ne. Kuinka pitkälle menisit? Muut kaniinit vietiin. Löytääksesi oman paikkasi. Miks sä ees autat mua? Niin isä tekee. Petteri Kaniini, kani karkuteillä. Voi ei, töpöhäntä löysi just sokeri. Pärjättiin tähän asti. Mä elän ikuisesti! Mä näin hän! Tulossa elokuvateattereihin.